Viime talvesta on otettu opiksi, että kaikki mitä viime talvena tehtiin, niin niitä on tarkasteltu koko kesän ajan ja niitä on vielä tarkennettu, mitä sitten tulevana hankalana talvena tehdään. Lumen paljous pääsi yllättämään monet kaupunkilaiset viime talvena. Joukkoliikenne takkuili ja pelastustiet tukkeutuivat eri puolilla kaupunkia, kun lumityöt eivät sujuneet odotusten mukaisesti. Onko tähän talveen nyt varauduttu paremmin? Kaupunki on valmistautunut lumentuloon tekemällä varautumissuunnitelman. Lisäksi olemme normaaliin talvihoitoon kehittäneet erilaisia asukkaita palvelevia palveluita, kuten esimerkiksi tekstiviestipalvelu ja nettipalvelu, josta asukkaat pääsevät seuraamaan oman katunsa puhdistusaikataulua. Varautumissuunnitelma on tehty sitä varten, jotta viime talvena tehdyt virheet ei pääse toistumaan. Tärkeimmät kohdat ovat ajoneuvojen siirron koordinointi. Sitten me olemme määrittäneet kaupunkiin lumelle varapaikkoja, jos nämä viralliset lumenvastaanottopaikat täyttyvät. Lisäksi tulemme pitämään lunta katualueilla sellaisilla paikoilla, jotka eivät haittaa liikennettä. Pitkäaikaisten sääennusteiden laatiminen lumisateiden suhteen ei aina ole helppoa meteorologillekaan. Se riippuu täysin siitä, että mitä ennustetaan. Mitä tarkempaa tai mitä pidemmällä halutaan ennustaa, niin sen vaikeampaa ennustaminen on. Lumentuloa, ensimmäisiä merkkejä sen saapumisesta saadaan ehkä noin viikkoa aikaisemmin, kun on kyseessä laaja-alaiset sadealueet, mutta sitten toisaalta varsinkin rannikkoalueilla niin lumisateet voivat olla aika yllättäviä, kun mereltä saattaa tulla lumikuuroja, jotka nähdään ehkä vain ihan muutamaa tuntiakin aikaisemmin. Talvi ja lumisateet tulevat hetkellä millä hyvänsä, mutta sitä ei tiedä vielä kukaan, kuinka paljon lunta tänä talvena sataa. Viime talvista on saatu hieman osviittaa. Kaksi viimeistä talvea olivat kylmiä ja lumisia. Ties vaikka nyt tulee vähän samantyyppinen talvi, mutta siitä lumimääristä ei pysty sinänsä vielä yhtään mitään sanomaan. Rakennusvirasto on valmistautunut. Meillä keinot ja aseet nyt talven hoitamiseen on.